Sanna Leppäluoto, ECTS Consultingin toimitusjohtaja. ECTS Consulting on rekrytointialan arvostettu yhteistyökumppani. Meillä on monivuotinen kokemus ja osaaminen johdon ja asiantuntijoiden suorahauista, ilmoitusrekrytoinneista ja erilaisista henkilöarvioinneista. Meillä on vahva markkinaosaaminen Suomessa ja sen lisäksi kansainvälisen yhteistyöverkostomme IRC:n kautta voimme auttaa sinua myös kansainvälisissä rekrytoinneissa. Mittaamme asiakastyytyväisyyttä säännönmukaisesti. Sekä ehdokkaamme että asiakkaamme ovat antaneet meille erittäin positiivista palautetta työskentelystämme. Meidät tunnetaan asiantuntevana, luotettavana ja erittäin palveluhenkisenä yrityksenä. Uskon ja itse asiassa olen varma siitä, että pystymme auttamaan myös sinua avainhenkilöidesi rekrytoinneissa ja osaamisen tunnistamisessa.